Iso mies on takaisin. www.fuckingfrombrooklyn.com. Oletko koskaan nähnyt niitä merkkejä moottoritien mainostauluissa vuosia sitten? Kävelisin mailin kynttilälle, mutta minulla oli ennen savukemainoksia. Kaveri sanoi, että mä kävelisin mailin kamelin vuoksi. No, kerro kaikille teille syöville ihmisille. Iso mies kävelisi 20 mailia kuolluudea varten, anna minun kertoa. Se ei ollut huume siellä myöhään 70-luvulla ja 80-luvulla. Tosi löysä, he kutsuvat sitä. 7, 14 ja 18, 11, sanon minä. Minä saan pari niistä vitun. Se oli paras vittu huume koskaan valmistettu. Se oli niin vittu hyvä, että hallitus otti sen pois vittu markkinoilta. Kerronpa sulle mitä, laitan ne vitu huumekaupat vitu. Että ei huumeita, ei koukuttavia. Tuo hemmetin kuolluuden sit takaisin. Voit ottaa kaikki hemmetin lääkkeet. Kokaiini, marijuana ja kaikki ne vitun designer-huumeet, joita he tekevät tänään. Ja tunge se sinun vitun perseesi. Ei ole mitään kuin vitun quailaun. Nähdään myöhemmin vitun ämmä. En ole vielä harrastanut seksiä Viiriäisen kanssa. Luulin, et kuolit. Mitä helvettiä annat minun kertoa sinulle? Ja kun sait orgasmin, luulit olevas vittu saappaassa. Tuo se vitun perävaunut takaisin. Joka tapauksessa he tulevat hänen takanaan. Tämä on iso poikien bändi. Kansan ääni. Kaikki. Ha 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 ha. Roora semmoinen meidot. Hyvää yötä ystävät. Aina ilo nähdä sinut.